Hei, olen Tiia Luoma ja työskentelen valtion osuuksien erityisasiantuntijana Opetushallituksessa. Tällä videolla käymme läpi esi- ja perusopetusta koskevat muutokset, jotka on tehty TOT-raportointikokonaisuuteen tilikauden 2021 jälkeen. Tällä dialla luetellut muutokset käydään videolla kohta kohdalta läpi. Vuoden 2021 TOT-versiossa tunnistettiin olevan yksittäisiä väritysvirheitä, joiden perusteella raportoija saattoi saada väärän kuvan raportoitavan tiedon pakollisuudesta. Nämä on korjattu nyt uusiin versioihin. Esimerkiksi kuvassa näkyvä vaikeimmin kehitysvammaisten pidennetyn oppivelvollisuuden perusopetuksen tiedot on pakollista raportoida summatasoisina, ei siis toiminnoittain eriteltyinä. Lisäksi pidennetyn oppivelvollisuuden käsitteistö on päivitetty vastaamaan Opetushallituksen käyttämää käsitteistöä. Esi- ja perusopetuksen tietoihin on lisätty uusi toiminto valtionosuusjärjestelmään kuulumaton. Kyseiselle toiminnolle kohdistetaan muun muassa 2-vuotisen esiopetuskokeilun ensimmäisen kokeiluvuoden kustannukset. Muita uudelle toiminnolle kohdistettavia kustannuksia ovat sellaiset menot, joita ei yleisrajauksen mukaisesti hyväksytä valtionosuusjärjestelmään. Tutkintokoulutuksen valmentava koulutus TUVA alkoi 1. elokuuta 2022. TUVA-koulutuksessa yhdistyivät aiemmat perusopetuksen lisäopetus, lukion valmistava koulutus LUVA ja tutkintokoulutuksen valmentava koulutus VALMA. Näin ollen TOT-raportointikokonaisuudessa on tilikaudesta 2022 alkaen lisäopetuksen sijaan osio tutkintokoulutukseen valmentava koulutus. Perusopetuksen yhteydessä järjestetyn tutkintokoulutuksen valmentava koulutuksen kustannuksiin luetaan mukaan myös perusopetuksen lisäopetuksen kustannukset, jotka ovat kohdistuneet alkuvuodelle 2022. TOT-raportointikokonaisuus raportoitiin ensimmäistä kertaa tilikaudelta 2021. Ensimmäisen vuoden kokemusten perusteella haluaisin muistuttaa, että muiden raportointikokonaisuuksien tapaan myös TOT raportoidaan euron tarkkuudella. Lisäksi haluaisin muistuttaa raportoijia tarkistamaan käyttämänsä version, eli TOT tulee raportoida vuosittain päätettävän taksonomian mukaisena. Lisätietoja TOT-raportointikokonaisuudesta löytyy Aura-käsikirjasta ja sen liitteistä. Kiitos.